28 vuoden linnatuomion jälkeen. Välillä on paljon kiinni kurottavaa. Feel like partying? Ongelmana on, että hänellä on vain vuorokausi aikaa. Kill him by 10 o'clock or you're dead too. Who's gonna do it? It's me. How much time I got left? By 10 this morning. Al Pacino. I got a python in my pants. Christopher Walken. Enjoy. Stand Up Guys. Nyt Viasat Film Action HD:llä.